Tervehdys, minä olen Herra Monotoni ja tänään jatketaan Contraband Policea. Uusi uljas päivä Akaristanissa kenties. Hyvä, kun muistaa edes mille maalle on rajavartijana. Eli te Great Cleanups. Okei, eli nyt muuttuu vähän säännöt taas. Eli joo, totahan tarvittiin katsoa kivimen jakson lopussa, että mitä mine collapse? At least 5 miners died as a result of the collapse of an underground tunnel in Brytka coal mine this morning. Rescue teams are trying to free 12 buried people in action. More than 1,000 residents of surrounding villages rushed to help the victims at the moment. Takes a cause of the tragedy. Are unknown. Okei. Okay. Miten tää liittyy mun hommaan? Great cleanups. Preparations are underway throughout the country for the long-awaited 12th Olympic Games. Ei kun 22. Juu. XX22. Juu. Kyllä. For the sake of the correct image of our country, the party is introducing the duty of social action, according to which every citizen is obliged to perform 10 hours of community service a week. Let this busy period be a testimony to the strength of our nation's spirit. Ja sitten changes in the labor market. According to the decision of Ministry of Labor, employment restrictions are temporarily suspended. Oh, yeah. The draft of the list of the unnecessary professions will be returned to the Seum to introduce the necessary amendments. Okei, eli nyt meiltä poistuu se ammattivaatimus ilmeisesti. Eli mitä meillä on tässä taululla? 3. ja 4. makleria ja vehicle registration document. New stricter regulations apply in the territory of Akaristani People's Republic, according to which visitors are required to present the vehicle registration document. Any errors in the document should result in refusal of entry. Okei, eli nyt on joku uusi lappunen sitten noilla ihmisillä mukana, ja sitä pitää katsoa. Ja sitten näitä olympialaisten takia on, joo, jos autossa on enemmän kuin 3 vikaa, niin ei pääset maahan. With more than 3. Elikkä 3 on ihan ok ilmeisesti. Ja karkolistit on vanhat ja okei, okay, elikkä minkäs tyyppistä etitään? Voi vitsi, driver age 41. Taas pitää laskea. Hei, mutta tällä kertaa se on helppo. 1940 syntynyt. Vehicle damages. Broken windows 1. Vehicle color red. Eli erityisesti näitä kahta pitää pitää silmällä tossa, jos tuolta alkaa tulee sen tyyppistä. Aa, tuohon on ilmestynyt toi, että voi katsoa auton paino. Ja sitten vehicle type pitää selata sieltä kirjasesta läpitte. No voi hitto. Tai muuten lisää vähän monimutkaisuutta tähän hommaan. Tuolla on broken window 1. Papers, please. Ja ulos autosta, jos se nyt sattuisi oleen joku salakuljettaja. Katsotaan auton painosta ensin. Joo, sallituissa rajoissa. Se on tossa toi max weight. Sylvester Popovich. Sylvester Popovich, kyllä. Täsmää. June, täsmää. Hei, tässä on, vitsi, tässä on rekkarinumerokin. Ja se näyttää täsmäävä. Okei. Okay. Sitten toi auton tyyppi, se pitää etsiä täältä niinku jostain näin. Ei tossa. Millä sivulla se on? Okei, okay, se oli jossain ihan niinku. Voi paska. Tätä pitäisi oppia käyttää. Ei kun täältä tulee, tuleeko täältä niinku pakolla nämä hemmetin kingdomit ja muut paskat, että pitää selata läpi vai? Siinä. Eli se on tämmönen pussi. Tätä ei voi diskrefenssiä laittaa tosta tuohon kirjaseen. Mutta
Ei vitsi, onks... Hei, mitäs sulla tapahtuu? Okei. Okei. Mut hei, voisko tää olla muokattu siinä? Hei, tossa muuten lukee. Opened cargo hold. Type C. Elikkä tää voisi olla ihan ok. Jees. Ei kai tässä mitään. Hei! Liikku se yksi kana, joo. Vitsi, mä katoin, että ei Samperi, jos sillä on joku feikki kana siellä. Kahdeksan heipeiliä. Joo, 9 heipeiliä, chicken 3 ja 2 banana crateia. Onkohan tää... Vähän tuntuu, että päivän ensimmäinen on yleensä vähän niin kuin ok. Mutta toisaalta ensin yhdessä vaiheessa, kun tuli se smugglerikin ekana. Mites sun naama? Sulla nyt kädet vähän tekee, mitä tekee, mutta... Mut joo. Eikä tässä mitään. Ei kun niin, broken window 1. Sulta puuttuu toiselta puolen valo, mutta se ei ole rikki näistä. En mä tiedä. Kyllä mä kehtaisin päästää tän läpi. Tää on aina tää hemmetin läpipäästäminen on tämmöstä, koska jos siellä on yksikin virhe, joka on muualla kuin noissa body, mikä toi on toi, vaurioissa, niin sitten menettää heti rahaa. Perfect inspection. Noni. Hei, toi auto on... Siinä on rikkinäinen ikkuna. It is necessary. Ja sulla on muuten tosiaan yksi broken window, joten... Se edellinen olisi voinut olla muuten salakuljettaja ehkä. Sillähän oli yksi broken window. Fuck. No, mutta se oli perfect inspection, joten... Tuurillani laivakki seilaa ja sä oot smuggleri. Meno. No. Okei. Tosiaan, joo. Mä nyt en mitään takaajoja rupea tässä niinku tekeen, että... Lahjuksia voidaan ottaa vastaan, jos kauniisti tarjoaa, mutta... Aha, täälläkin paskakasa saa jotain. Tarvitaanko tähän muuten sitten toi... Tämä. Ei kun lapio. Ei mulla edes ole lapio. Mulla on lapio. Tää on kyllä hyvä tää. Aha. Tää. Laittomien juttujen etsintä. Ha, tässäkin on joku. Ei to, siis... Piilotetaan renkaisiin ja kaikkiin tollain niinku hyvin ja sitten... Joo, laitetaan tähän kaappiin vaan niinku esille noin loput. Ehkä lopputila... No niin, sielläkin. Toi edes oli vähän ovella. Mun näin kovin fiksuja nää salakuljettajat. Köhö.
Miten se toikin, että laittaa merkkaa ne paikat, missä on noin... Noin. Salakuljetettavat jutut, niin sekä ne koi fiksua, vaikka kuinka olisi UV-valon alla vaan näkyvä. Mutta luulisin, että sana kiertäisi jo vähitellen, että... Ja teet, täällä tarkastellaan sitäkin. Okei. Okay. Eiks mä nyt saatu... Nyt etitään punasta. Ja United Rallya Driver Age, okei. Okay. Mä unohdin katsoa muuten Nian siltä ensimmäiseltäkin, että... Se meni... Ai niin, painoin se. Et se meni niin kuin aika monella tapaa pieleen. 1290. Joo. Oselen Kaslov. Jep, jep. Rekisterinumero. Rekisterinumero. 3767 CC. Jep. Kingdom of Erke ja sä oot... Hetki, nyt esiteltään 81, eli se oikea tyyppi olisi syntynyt 1940, joo. August, kaikki täsmää noin. Naama. Joo, täsmää. Bodyworkki. Missing bumper. Broken window. Tää on muuten, nyt se on se 3. Tota noin. Sitten. Vitsi, kun tästä ei nytten... Oikeesti. Eiks mä... Contraband, damage control. Pitääks mun oikeesti mennä tähän viimeisellä sivulla ja sitten selailla tällä ei aina. Ei tää voi olla näin huonosti tehty tää peli. Mitä me etitään? Varilla 4x4. Convertible ja standard. Elikkä tää voisi olla tyyppi B:n varilla 4x4. Siis... Kai sitten on convertible. Tää on vähän nyt taas rajatapaus oikein. Pun not, not intended, vai? Annetaan mennä läpi. Vitsi, toi muuten, tästä tulee nyt paljon vaikeampaa. Joniin. Oliko siellä sitten... Siltä puuttuu molemmat viton peilit. Niinpä tietysti. Papers, please. Gradas, paljonko ruvetaan failailemaan ton takia? Sulta puuttuu muuten heti pamperi. Toi ikkuna oli kunnossa. Ikkuna. Ai niin, ja flat tirekin muuten voisi katsoa. Sua. Okei. Okay. Registration number ei täsmää. Auton paino on ok. Puuttuuko tästä vähän niinku puskuri? Pikatarkastus tälläkin vaan, että... Et oo oikein ikäinen. Onks sulla muuta vikaa? Baseboard numberit täsmää, sulla pitäisi olla hiekkaa kyydissä. Hei, toi nimi ei täsmää. Sulla pitäisi olla yksi hiekka kyydissä.
Sulla on yksi hiekka. Mielenkiintoista. Esa Takaristanista, ok. June, blue, blue, blah. Ja Kiemelän, joo, täällä on kaikki vähän. Mites sun naama? Se täsmää. Jotain on oikein. Karkolisti, passport, numberit, täsmä, expiry date, täsmä, vehicle type. Erityisesti tää vehicle type on kyllä sitten aina semmoista. Se on Illich 57. Lähteekö nyt? Tommonen. Pitkä kärki ja tollain ja... Joo, täällä voidaan kuljettaa eläimiä myös. Jees. Vähän taas semmonen, et en tiedä tosta... Puttuuko takaakin puskuri? Tuolla ei näy mitään puskurin päätä ainakaan. Tää voi olla ihan kunnossa tää auto siltä puolella. Joo. Varasto osipkaa! Selvä. Seuraava. Sä... Perfect inspection, nice. Atmatur. Ja... No, ulos autosta. Mä tällä aseella tässä vähän osoittelen, mutta ei kai se haittaa. Paino. Ei. Aha. Okei. Okay. 771 GG481 Kakastami syntynyt 39, eli tää ei oo se tyyppi. Hei peilejä. Hei peilejä. Saakohan nää kaikki tästä otettua? Ei taida saada. Okei, eli sulla on liian vähän tavaraakin. Hei, peilit on tossa ja yksi banana kreitti. Joo, palauta. Palautappa se lasti sinne, niin jatketaan tarkastusta. Karkoliste ei täsmää. Se täsmää. Vitsi, kun täällä on jo pimeetäkin. Puuttuuko? No ei, ei takapuskuri puutu. Sulta puuttuu muuten ehkä toinen peili. Mitä me muuten etittiin? United Rally, se oli se yksi. Hei, sulla on flatti tajori. Nice. Joo. Ja karkolistit ei täsmää ja... Hei. Katos tänne päin. Kyllä sä oot ihan samannäköinen. Hei, expiry date. Joo, no sä oot joka tapauksessa ei toivottu nyt täällä. Joo. Onks siellä joku vielä? Ei oo. Vitsi. Ei mä en kattonut muuten vehicle typea ollenkaan. No, mutta denied kuitenkin, niin...
Joo. Justified Refuse ollut. Vehicle Types. Ai, sillä on yksi ikkuna rikki. No? Ei se mitään, ei se mitään. Se on kuitenkin, kun saatiin ihan oikein toi, että se käännytettiin, niin... Ei haittaa. Joo. Kukaan ei halunnut tehdä kauppaa tänään? Eikö meillä on koppi tyhjä? Terve. Sulla on hauskaa täällä. Joo. Mennään vaan seuraavaan päivään. Joo. Ei tässä muuta. No niin. Today's balance 0. No mut kontrabändiä saatiin, eli se oli vähän niinku plussalla. Another busy day. Joo, sisään vaan. Etitään United Rally Red ja 4-1. Okei. Okay. Onks toi punainen auto? Onko? Okei, okay, tää on värikäs auto. Joo, ja ulos autosta, kiitos. Nurbek Ismailov, jep. Paino. Rajoissa. Oi jekkari. Sekin täsmää. Passin numero. Ja sä oot väärän ikäinen. May June 81. Häh? Hei, mä pystyn tekemään tämän tarkastuksen ehkä pikana loppuun. Koska toi saattaa olla sitten, että täytyy... Unload 100 goods, carrier saavutus tuli. Toi voi olla, että mun täytyy lähteä sitten jonnekin taas niinku... meneen, ja sitten tästä menee mahdollisesti hyvät rahat sivuun, niin vedetään tää äkkiä tästä. Kuulostaa helvetin hyvältä plääniltä taas. Saltsäkki ja fertilizer, ja banana crateit 3, ja... Joo, laitat takaisin. Jep, jep. Renkaat, check, check. Sulta ehkä puuttuu, ei puutu peiliä. Ikkunat. Sulla on yksi ikkuna rikki. Fuck. Broken window. Naama, check. Ja sä et täsmänny mihinkään. Mikä tää auto on? Auto on Asar V. Vitsi tätä. Asar V. Okei, se on hippipussi, joo, ihan selkeästi. Standard ja Standard with Rear Windows, kaksi mallia olemassa. Valot kunnossa. Mä päästän sut läpi. Ei tässä muuta. Jees. Älä tuu uudestaan. Tai tuu, jos toi oli oikein. Tuossa ehtis varmaan ottaa toisenkin auton vielä. Vari su, utram dennaja, ili gostinka ace pitit viet, sam obdi fundre cielsku adama washi. Ordine incidente duro vari sorokin, na sherri padrodni. Validin, perfect inspection. Pasas gabri de starshino bekovem, di votturo alla drobini. Okei. Talk to the sergeant. Ja 5 minuuttia aikaa. Hei, hoitakaa
Taitakaa te homma, mä lähden menee. Ammuksia on. Hey, come on. Kaikkia sunnuntai kuskeja täällä onkin. Mä hetkinen se sanoi jotain, oliko se sillä Pearinillä? Ei sillä, että se auttaisi mua paskaakaan, koska mä en tiedä missä se on, mutta mä seuraan tuota huutomerkkiä. Joo, tätä tietä muuten niin taitetaan päästä ihan perille asti. Tulikin jännitystä tähän päivään. Pitäis varmaan koittaa ottaa fast traveliäkin jossain vaiheessa. Flats Toolsi oli tuossa matkalla. Niin se on vaan se, että kun jättää fast travelia, niin pelin oikea aika kuluu. Mä en tiedä sitten, että oletettaas siinä menee enemmän aikaa, kun et käy itse ajelis sinne. Mut se vaiva, mikä siinä säästyy, niin se on se juttu. Hi. Mikä on tilanne? Varisu, obare to estio. Zamietnik fundra umraku ač povrotnej budnok. Me kontrolije to zona. Madre insidia saju pod zrymnikom. Ai vitsi, onks tää joku... ...tajete tot šasum raat. Šaprač, sientro psaja, ač povrotnej meno. Ni vitsia vyhodi. Eto vy pozvolite. Mun pitää keksiä, kuka on syyllinen. Eli rakennuksen takana vai? Visible initials VM. Oleg Bogdanov. Okei. Baduli mavasi. Few hours. Meno pas myslać, wy posukati umraku wiepier? Nażni fundro i zali aróżnik. Niin, murhaase. Aha, oho! Okei. Okay. Suhteellisen selkeitä. Itse muuten... Aha, tässä. In kitchen. Okei. Okay. Mutta jos on tullut tähän ja jättänyt aseen ihan typerästi tohon, vaan niin kuin... Eikä viskannut sitä esimerkiksi minnekään, niin miten se on päässyt takaisin täältä, jos noi jalanjäljet loppuu tuohon? Eli nyt on varmaan kaikki, niin kuin mitä saadaan irti tuosta ruumiista. Ellei täällä ole jotain... Aha, selvä. Baduli mavasi. Joo. Evo estio tajet hudina vraho. Meno pas myslać. Mhm. Okei, elikkä se on... Mitäs sulla? Jaa. Sua ei kiinnosta. Miten mä pääsen sisälle? Timur Korchenko, Jevor... Vasil Morin! Как ты, Олег, пожучил осу? Я мадре хэно и залич! Это дамбрит шасотник из тюмену фамилия Ачгено! Возможно, я говорить мачкомо, зато не табхаря, чем ты бедлок. Пошло говорить о Датиму. Eli se oli ton kello. Ehkä täällä on useampi syyllinen. Mm.
Hetkinen. Timurista sä äsken puhui toi tyyppi. Padrodniki vyhody imeno ač presaja. A ja madre ili papo ač kvatiru heno špatne esti obračno. Eto zamietnik lišto či radno podrymne. Heno lišto cudačno bačič nas ala midnaja. Cleaner. Kuka näistä on siivoja? Ми вийшли і тая тупія чулега промотка. Ми споєм рабуцей ільо тенька в'йосе. Окей. А шурка то сахає в бідлок, і далі чену. Мадро а чулега вартне і тенько. No mitäs sä liityt sitten asiaan? Vasta denna ja meihneta palku umjaru zato madre ilio piac. Olek leino radne jač promotku, heno večtac bivuac madro deptaja. A ja ni znaje hudri i zalič olega. Eli... Sulle mitään hajua. Mitäs bartenderi? Sä tiedät kaiken. Vasta mitnaja. Vraho mawashe jač mesla skuadu. Pašli tajet, eto popitka. Ni dva speciali. Когда заметник будет говорить или о фундре, а на поворотный будно. Сивоя лёсся. О мадре ач папиру. Кука се сивоя? Hetkinen muuten, mitäs tää UV-laihti? Ja mitäs näitten... Täällä on siivoja. Eto ada cudacne. Kagdy meno permesite reste, lišto et klape ač magazin zavriet, ano otviera kineta. Pašlem okolo, ada fundra eno omrak. Pirvotni lišto, kali mawashi pozitavlič. Kaina peret. Eto tareb gesto, ilo kadri granicne. Voisiko se olla toi siivoja? Se oli kuitenkin niin... Se veitsi on täältä keittiöstä. Ja kukaan ei puhunut, että... Kukaan olisi käynyt täällä keittiössä sillä lailla niinku... En päätä, jos joku olisi niikannut sisään, mutta... Aha! Voi vitsi, mun pitää tietää nyt nimekin. Ketkä vois olla niinku ihan syyttömiä tää hommaa? Vasta mitnaja. Vraho mawashia mieslan skuadu. Pašli tajet, eto popi. Vitsi, tästä tulee monimutkaista. Когда заметник будет говорить или о фундре, а на поворотный будно, его мадре ач папиру. Kato taas. Niin, no cleaner taisi olla vaan the cleaner, vai? Joo. Jos... Cleaneri... Ja Vasil Morin voisi olla mun pää... epäillyt. Jos Timur bartender... Ja Jekorista ei tiedä mitä. Vasta denna ja meihneta palku umjaru zato madre ilio piac. Olek leino radni jač promotku, heno večtac bivu ač madro deptaja. A ja ni znaje hudri i zalič olega. Vač estio vašandinja. Niin tää on just laittu tällä ikävästi. Petroski. Kuka on Petroski? Sinä. Petroski ja bartenderi. Voi perseen näitten kanssa. Ja sä oot se, sä oot Kortsenko. Vač est jo vašan linja.
Laitetaan noi pois. Варишу, ми познач ето малаши умрат ач седим. Заметти гаврич ето наше вигестие виходу ач будно. Они ни мадре иду дало. Ве фундро попитку мести ач гардени зона. Voi hitto, tässä meneekin muuten. Mikä garden? Onko se niinku toi? Onks täällä jotain? Pitäisikö mun tän roskalajan perusteella tietää jotain? Mä en nyt... Vitsi, mä en odottanut, että mä joudun minnekään keskelle jotain murhamysteeriä tässä pelissä. Tää on ihan naurettavaa. Mitäs lähetään ne kaikki vaan sinne Iton leirille? Ei olisi pitänyt ottaa tätä tehtävää vasta. Timur paslat šlavko da rabu. Zato Oleg idu tuljet, ač povrotni budnok, eto najpotce zavrjet. Jegor pospalić, a ja madri samotka, ač Nikita. Jos mä vedän vaan säkällä. Zagavrić nas eto me peremesti ausidia. A ja pašla eto budko, ač trudnaja. Это месте менопработный омлак. Как до обставку? Олег, не матру это по столу. Зато мы, ну, водка, водка, арач. Окей, jos sä oot syytä. Jos kaikki sanoo, että Jekori sammu, mutta toisaalta ne voi vaan suojella sitä. Это Славко, а я лишь то знаметника, или вошла ач повротный буднок. Хено лишь то скреч на нечко, это капота. Eto saju, kak ty gesto pašli ausidia. Oni zostavica lejno burdoň. Kaže meno vyhodi eto cigar, lištoč patrodnik šajadovač pavrotnej budnok. Prabotnej oni gavrič jevo Timur. Eli te kaks ootte nyt epäilyttäviä. Timur ja Cleaner. Vysadli ač budku, eta vodka pakončit. Timur pašla šlavko da rabu. Eli jos Mori ja Jekori on nyt syyttämiä ehkä, niin katsotaas. At lista, me odkryli magazin. Atma vy možnosti lišt tuta je. Eli kumpi teistä? Mitäs täällä on? Sotkua, sotkua. KGB files, okei. As per your order, I figured out Oleg Pakanov and I confirm his connections with the KGB. Snitch will die today. Long live free Agaristan. Timur. Commander. Arrest the murderer. Mut entä jos toi on feikki toi... toi kirje? Kuka helvetti allekirjoittaa tolla tavalla? Tommoset kirjeet. Mut kai se sitten niinku... se on näin selkeä tapaus, ei oo enää mitään... Bahar, eto arač meno, zato njeta pjevo smutla eto ordini kaputnik. Po vratku takovih bidlok mena panička ač vjelkomoratni estio ili zakutniki. Eti špatno praviteli ilio arodniki verseva, tur mačko a kristko vševatka. Ač kturi spasnili... Larvis has on one penalty, ojojojo. Ai niitä saa tulee taas valinta, että... Ei, me pidätetään se. Me ollaan yhtiön miehiä vai mitä se sanotaan?
Okei. Okay. Se joutui sairaalaan. 800! No se korvaa vähän sitä aikaa, mikä meni tohon paskaan. Voi helvetti. Nyt pitää jatkaa tätäkin hommaa vai vielä? Voisitko sä vaan mennä nukkuun? Meinaa tossa oli ihan tarpeeksi tälle päivälle. Katsotaan taas paino tosta ekana, onko... Ai niin, mulle sen papereita vielä. Sä haluut reidata... Toille... Tohohohoho! Nää on muuten kovia hintoja. Propša rado. Žem bude to porjatka. Otliksu. Atma vyhodi. Mä en kattonut yhtään paljonko se haluaa niitä, mutta... Otetaan kaikki, ei sen väliä. Vitsi, tässä olisi tehnyt kovaa tiliä, jos olisi ollut enemmän tavaraa. Neljäsi sulla on, joo. Alvar Vardun, Alvar Vardun. Sulla on jotain eläimiä kyyrissä. Jep, jep. Hei, saat sun näitä rarjasta muuten. Damn you. Transit CU88056 ja sulla on nyt pari... Sulla on pari hyvin kuollutta eläintä hei täällä. Olisiko lahjusta? 5.50. Kiitos. Sä voit mennä. Painu helvetti. Nopeeta. Next. Joo. Katsotaan. Voikohan tässä tulla joku rankaistus? Terve. Ei hitto! Okei, siinä on tietysti chanssi, mutta toi oli aika kova muuten toi 640, että hienosti meni. Oi paskaa. Onkohan siinä joku, että näkikö joku sen? Jos toi, pitääkö jonkun nähdä se vai onko se randomia? Mehis Solmats, Mikros 26D. Ei kun joo, silleen väliä. Mikä paino. Joo, se täsmää. Ei vitsi, mulla loppuu aika tässä. Ihan ei ihan life pelailla nyt. Mitäs sulla on? Joo, mitäs täällä on moottori? Okei. Okay. Hei, sulta puuttuu takapuskuri vai? Ketch. Mehis Solmats. Kaikki täsmää noin. Luggage. No katolla on vielä. Okei, elikkä se oli kunnossa. Mut sulta puuttuu takapus. Ei puutu. Mitä mä hävisin? Katos tänne päin. Joo, sä oot. Sä oot kyllä United Rallista muuten. Nidvac fundra tajet! Joo. No en mä kyllä... Ehkä se on näitä... Ei siellä allakaan ollut mitään. Niin. Inspection report. Vehicle type. Mikros. Ja taas. Siitä on joku sporttiversio ja tavallinen versio. Mutta tää näyttää olevan ok. Kai noin valokin on ihan ok. Peili oli siinä, joo. Expire date. Yes. No mä sanoisin, että tää tyyppi on kunnossa. Expire name.
Neimit oli ok, me hissi. Jee. Yeah. You must return ai niin muuten karko. Mitä jos näissä on jotain? Nää mun pitää tarkistaa nekin. Ei, nää on kunnossa. At Maduro. Kai tää oli taas tämmönen feikki, että United Rallista, niin... Katsotaan. Hemmeti. Next. Siellä on vielä kaksi autoa tälle päivälle, hyvänen aika. Mietitään punaista autoa. Ei toi seuraa voi olla... Sulla on flat tire siellä ainakin. Yes, perfect inspection. Mitä sulla olisi? Pottuja. Et sä kyllä kovin hyviä maksa noista, että en rupea. Okei. Documents. Oho. Eli katsotaan, aloitetaan vaikka rekkari tosta. NC0363QL. Frankar Ili. Jaha, yes. October, September. Kuva. No sekin on päin helvettiä. Yes, loistavaa. Tää voidaan hylätä vaan suoraan. Sulla on kaksi sikaa kyydissä. Sulla pitäisi olla neljä. Sekin on väärin. Kai, onko paino? No se täsmää. Ja flat tire, eiks vaan ollut yksi kappale. Ja peilit on kunnossa. Ikkunat on kunnossa. Ja tää on Sakrir vitsi. Ai täältä pääsee. Noni, loistavaa. Extended cargo hold. On tää se sama auto, joo. Joo. No, mutta sut on hylätty. Yes, mahtavaa. Se on ohi, pois. Sitten seuraava on punainen auto. No niin. Ikkuna on rikki ja sillä. Ja heti. Perfect inspection, nice. He ulos autosta. Joo. Ai, sillä olisi kauppaa. Tarkistetaan nyt, joo. Katsotaan, onko tämä salakuljettaja. Pikaseen, ei näytä siltä. Ei ole kovin hyviä hintoja. Otetaan noin. Tasakin on toi luukku. Voi olla, että mä uskon peräti sua, hei. Joo, tää punainen auto ei oo se, mitä etitään. Flat tire, broken window. Sulla on just kolme. Katsotaan toivia. Jees, sekään ei.
Ja tää on Krasduk. Krasduk. Open and close cargo hold, eli se taas mäis. No niin. What? Niin onks tää muuten sitten... Tää on muuten perfekti, eiks vaan? Siis voi päästää läpi. Sitä mä tarkoitan. Approved. Yes. Vitsi, kello on ton verran jo. Noniin. Loppuasiakkaat. No en nyt sano mahtavaa. Jos siinä oli vielä muuten joku vika, niin se on sitten siinä. Ei vitsi. Miksi? Entry regulations. Ai, siitä puhuttu... No okei, siinä oli ihan helvetistä vikaa. Joo. Okei, uusi päivä. Tää, mun täytyy pelata vähän kiireellä nyt. Täytyy lähteä meniin tästä. Hiton paska. Tuneis palaan, se oli kuitenkin 8.30. Siitä huolimatta. Ai niinku se bribe. Mä sain sen bribein, eli oikeesti mä sain corruptionista miinusta vaan niinku semmosen 300. Eli joo. Hyvä päivä, hyvä päivä. Oi paska. No niin. Voi hemmetti. Varisu, left well. En ole valmis seuraavaan työpäivään nyt. Tää jakso jää tähän ja katsotaan taas ensi kerralla. Ja toivotaan, ettei tule mitään tällaisia murhamysteereitä siihen väliin. Niin toi pisti ihan kaiken sekaisin. Mut joo, ei mitään. Kiitoksia katselemisesta. Se on mörä.